Hei Vati, hei ja halipa tjuippa! Termosta pöytää! Sehän on nyt sillä lailla, että halusitte tai ette. Suomen suurin elokuvakilpailu lapsille ja nuorille on täällä taas! Voi kyllä! Kaikki kuvakilpailu 2023! Ja näitä kisojahan on tullut järjestetty vuodesta 2013 lähtien. Eli kyseessä on kilpailun 10-vuotisjuhlavuosi! Sulla on helmikuun alusta lähtien 2 kuukautta aikaa tehdä oma elokuva. Tyyli on vapaa ja ikäsarjoja on 3. 8-15-vuotiaat. 16-19-vuotiaat. Ja 20-23-vuotiaat. Ja lisäksi tänä vuonna on mukana ensimmäistä kertaa oma sarja eri puolella Suomea tehdyille kaikki kuvatyöpaja elokuville. Niissä lapset ja nuoret on päässyt tekemään elokuvia ammattilaisohjauksessa. Kisan finalistit pistää paremmuusjärjestykseen arvovaltainen tuomaristo. Ja luvassa on jälleen kerran myös mahtavia palkintoja. Koko kilpailu huipentuu tässä uskomattoman hienossa ja upeassa elokuvateatteri Orionissa toukokuussa järjestettävään palkintokaalaan, jossa finalistit pääsee näkemään myös omat leffansa tältä suuremmoiselta kankaalta. Kisan teema on tänä vuonna kieli. Vatse, oikeasti siistii. Kato, mulla se on tämmönen punainen. Hei, meihän pitää hommata tietenkin tommonen makroobjektiivi. Kato, että me saadaan oikein hienoa erikoislähikuvaa mun makunystyröistä. No en nyt tota kieltä tarkoittanut. Sä meinaat niinku kitaran kieltä. Mut voiko sit ollenkaan osallistua tähän kisaan, jos on semmonen kuin minä, että omistakin vaan pelkän ukulelen? Eikö se ole Empu parempi, että annat sen ukulelen nyt ihan vaan mulle? Ja tähän kisaan saa osallistua aivan kaikki 8-23-vuotiaat. Ja tällä kielellä me tarkoitettiin lähinnä puhuttua kieltä, tai laajemmin kommunikaatiota ja viestintää. Tai miksei myös musiikin kieltä, tai elokuvan. Niinpä. Kisan pääyhteistyökumppanina toimii tänä vuonna Suomen kielten opettajien liitto. Eli tällä kertaa kaikkien kisaleffojen pitää jollain tavalla käsitellä kieltä. Mutta millä tavalla? Sen sä saat itse päättää. Vain mielikuvitus on rajana. Jep. Hei, käy katsomassa tarkemmat ohjeet ja kisan säännöt meidän sivulta. Vatse, nyt sä unohdit possessiivisuffiksin. Elikkä meidän sivulta me. Oi hemmetti. Taas mä mokasin. Hei, Patse, ota ihan iisisti. Eihän tässä nyt mitään kielipoliiseja olla. Leffojahan tässä ollaan tekemässä. Totta. Eli tsemppiä leffan tekoon. Sitten muuta kuin go! Kaikki kuva.fi!